Tää kertoo hyvin mies. Uimaharju Poker Tour. 13.20 pottiin. Pystyt siellä laittaa sen itse laakalla tai ajaa sinne. Videokamera. Ei uuden. Elämää. Ja tekee Ville Pietarla. Hän on etupelissä. Katella. Hän katsoo. Katella. Sitten World Poker Tour -kamera näkee kortit. Katso ne videolta myöhemmin. Mitä tekee? Mitä sanoo kameramies? Kameramies sanoo. Katella. Mitä sanoo kameramies? Katella. Ja potti kasvaa. Entisest. 20 senttiä lisää. Potti kasvaa. 13.80. Uimaharju Poker Tour -finaali. 11. Kuvaajan käsikin vähän tärisee täällä. Mm. 13.80. Uimaharju Poker Tour. Kertoo ihan meistä vaan. Tää biisi kertoo meistä. Ei oikeastaan sitä tajulla. Paljonkohan tykkää? Elämää. On se normaali korkeampi. Mitä tekee Pyry? Etupelissä. Paineita. Hän kaputtaa 13.80. Mutta mitä on Ville Koskelalla? World Poker Tour -kamera näyttää S-pari. Pistä. Haista paskakossu. Näitä World Poker Tour -kameralla mennään niitä korotteja. Mennään sitten myöhemmin. Mitä? Pokerin naama Pyry. Sitä vähän zoomia. Voittaja. Tämä on voittaja ilme. Katsokaa tota naamaa. Siinä haastaja Ville Pietarla. Hän miettii mitä tekisi. World Poker Tour -finaali. Uimaharju. Katsokaa pottia, jumalauta. Potti on huima. No käy vittu kahtosen 3-2. Eikö tuli vaan mieleen tässä näin? Siis katso pottia. 5 euron seteli. 2 euron kolikko. Kädet tärisee. Tästä ei hengissä selviä. Katsokaa nyt jumalauta. On sulla mielainen. Nyt vaka-alusta niin kädet tärisee. Sulla on S. Niin sitten. Jos sulla on kuva. Jos sulla on kuva, niin ai vittu, muuten ei pysty pyssättämään. Hei, kohta loppu muista kännykästä, vaikka päättää. Kato vielä pokka sun ääntä. No kato nyt jumalauta, otamme zoomata naama. No niin, ei sillä pidä pokka. Kato kun tärisee pää. En me usko. Uskavat vittu. Eikö? Me annan sulle 2 euroa, jos käyt kahta. No niin. Kapuutit jo oikeesti. No kapuutti. Oi vittu. Mitä sulla on? Ja 2 euron voimalla. Mitä on? 3. 6. Ei Kuusi! Meillä on pelimies, katsokaa mitä siinä on. 6-9. Ja potti pysyy. Siinä on se 2 euroa. Siinä on 2 euroa. No Pyrhe, ihan rauhassa nyt vaan. 7. No niin, ottaa Pyrhe raatin. Se on 13.20 pistettä. Mulla ei jännittänyt mua. Heitittekö mitä? Metsäs voittaa. Mulla oli akka ja 10. Eikö jos voittanut? Sitten lähti nuo kaulun. Katsokaa mitä mulla oli. Mä olisin voittanut.
Mutta ei se haittaa. Potti pysyy. No, ties. Sulla on se myyn kakone. Sitten me... Sen saa lannat. Ai niin sit mulla on vitosen muuten auki ennen sen minun. No, siinä on Meni velkareikä. Siinä on kymppi. Paljon se oli? 13.20. Ai niin potti vielä jatkuu. Ei jumalauta. No niin, ja meitsi vitsi sen 20. Kuka kohtasiko? 90. No niin. Nyt. Meidän aika pystyssä kautta kun mun kameramassa. Harva hiko sun käät tossa. Ja meitsi etupelissä. Mitä tekee etupelimies? Ja se etupeli tulee jääskellä vitu Urpo. Mie voitin kuule. Ai mitä? Mie voitin. Miten sinun pokernama pyssy? Kaatokko miten nuo kädet tärissä. Kaatokko. Siis kuvaajan kädet ei tule. Nyt oli kyllä aika laajempi teko. Näillä nimissä. Voit poker turkaamme. Okei. Tuleeko se tuossa? Kaiken ensimmäisenä. Mikä ton kameran kautta? En minä. Näkeekö kamera? Väärin. Merkki. Eikä puhua. Mitä tekee sen kerran voitte? Ei vittu. Lähteekö sulla rahaa? Katsokko mitä paljon sulla on rahaa. Jos on kotiraa. Aatta, se toit tähän raivannut. Katso. Näytätkö World Poker Tour kameralle kortit? Minä haluan nähdä. Mä voin kuvata. Näytä tuohon kortit. Piestä kuvaa. No näytä tuohon kortit. Eikö piestä kuvaa? No niin, kortit on näin. Sitten Siinä zoomata vähän naamaa. Massia löytyy. Koho! Oi vittu! Ja meitsi vei! Meitsi vei! Paljon se on? 13 plus 14 euroa. Pietsillä. 20 senttiä näkää voitte koko vitun potin. 14. Pietsillä 500 onkin. Mä oon pelattu. Vittu mikä peli. Oi saatana, meidän paras video ikinä. Tää menee ihan hulluksi. Siinä on potissa 14.40. Katsominen Katsojia maksaa. ei kannata välittää taustamusiikista. Katsominen maksaa 14.60. Kuuletko? 14.60. Taustamusiikki on loistavaa. Ville Pietarilla on supersoistimista. Äänentoista on mahtavaa. Kädet käyvät. Höm höm. Kädet tärisee. Pyry on paine. Jokikin on paineessa. 14.60 maksaa kahvia. Arvatko miten pitkä tää pätkä on kestä? No. 8,5 minuuttia. Ei paha, ei paha. Ja piestu etupelissä. Ei. Hän kopuu! Sukka. Sukka ei mulla. Jätä kepyry. Miettikäs mun 3 karkkoa. Ei pysty näillä. Tänne ei pysty. Kotsu. Voit Poker Tour käymä. Näytähän kämmiin niitä kortteja. Mitäs noit bro? Lähenkö? Lähde vaan kun miekki läjää. Lähenkö? Lähenkö? Näin. Se on Lähde se vaan. piestu vai poti? Eikä. Hyvät katsojat tänään sen filmiltä. No niin, katsojat näkevät sen filmiltä. Katsojat näkevät sen filmiltä. Se oli siinä se video. Potti on ovi! Vittu, sano nyt